Aidot oudot podcast. Henna ja Mikko. Tervetuloa kuuntelemaan. Asettautunut tähän nyt 30 kertaa. Nyt me vaan aloitetaan. Meillä on 25 minuuttia aikaa puhua ennen kuin pitää nousta ylös. No niin, hyvä. Tervetuloa meidän viimeisen jakson pariin. Tämän kauden. Kyllä. Jaksoon, koska kyllä aivan. Tämän kauden. 20. jakso, niin sanotusti. Se on siis, tää on yksi tämmönen virstanpylväs meidän podcastilla, eli ensimmäinen kausi on saatu loppu suoralle, viimeistä jaksoa aloitetaan ja meidän ylipäätään meidän elämässä on nyt ollut tämmöinen yksi pieni jakso, tai tämmöinen niin sanotusti, kyllä, miten se kyllä. Nyt sanotaan jakso, ja sitten nyt me ollaan vaan päästy sen. Nyt me mennään vaan eteenpäin uuteen, kohti uutta, ja mä en osaa enää puhua, joten anteeksi, tästä ei tullutkaan yhtään mitään tästä aloituksesta, mutta okei, moi. Mutta siis niin, suunta on nyt tässä. Mä otin mun lapset mukaan tähän, kun mä halusin, että on lapsia täällä. Niin, ne on nyt mun mukaan. Sulla on viherlapsia. Niin, mä halusin vaan näyttää teille mun niin. Viherlapset. Sä voit kertoa muuten sun poikkeavasta nauhoituspaikasta. Sä nauhoitat eri paikassa kuin yleensä. Joo, itse asiassa mä olen tällä hetkellä mun parvekkeella, josta varmaan suurin osa naapureista kuulee, mitä mä höpötän. Mut sehän ei mua nyt liikuta yhtään, koska tää on oikeesti kiva paikka olla. Ja mä nyt nauhoitan tää mun parvekkeella. No niin. Mulla on semmonen on ja silleen, mutta oli tosi vaikea asettaa. Mutta tämänkin tämän asetelman tässä voi nähdä sit Instagramin puolella. Kun mä laitan sinne sitten kuvan mun hienosta uudesta paikasta tai väliaikaisratkaisusta ainakin, jos ei muuta. Niin, vähän vaihtelua. Ja sitä paitsi saat nauttia kesästä. Niin. Ja mulla on oikeesti, mulla on koko päivä pyörryttänyt, joten sen takia mä olen oikeastaan tässä vähän viileydessä ja semmosessa, niin kun, että saa vähän happea. Aivan. Joten katsotaan, mitä tästä tulee, mutta nyt kun on parempi olla, niin on helpompi kuvata. No, niinpä. Meidän aiheena on tänään ystävyyden ikäerot ja miksei myös ystävyys samalla. Kokonaisuudessaan ystävyys ja siihen liittyvät asiat, tai esimerkiksi ikäero, joka meillä on esimerkiksi niin, se, että selkeä. Joka alkaa varmaan oikeastaan just tää idea siitä, että meillä on kuitenkin ikäeroa. Mitä meillä on ikäeroa? Meillä on 18 vuotta? Niin. Mutta siis koska meillä on ikäeroa, niin sehän oli aika niin kun, esimerkiksi mun vanhemmille, no emme tiedä iskäs, no olihan se vähän silleen, että hetkinen, mistä puhutaan. Joo. Niin kun se ei ole ehkä tajunnut tätä homman nimeä tai tavallaan niin paljon, mä en ole ehkä puhunut senkaan niin paljon tästä asiasta. Mutta sitten äidille se oli vähän semmonen, niin kun, että what? Ja niin. Sitten tietysti mun kavereille, what? Mutta siis mulla on eri ikäisiä kavereita, joten niin kun, silleen ei niinku... Mua yksinkertaisesti itseni ei haittaa ja äiti ei nyt haittaa, äiti ymmärtää mistä kysymys ja bla bla bla. Mut se, että totta kai se on vanhemmille varmasti semmonen vähän hassu juttu. Tai mun vanhemmille ainakin tietysti, kun mä oon niin, tyttö, niin koska niin, ja sä oot nuorempi, niin se on. Niin. Se ei jotenkin, musta tuntuu, että se ei ole samalla lailla toiseen suuntaan. Tai siis mä en oo ainakaan kuullut mitään kommenttia, että kukaan ihmettelisi sun ikää. Ehkä se on just se, että mun taustassa taas on just se, että mä oon tosi pitkään niin kun, tyyli viimeiset 15 vuotta vähintään viettänyt pääsääntöisesti noin sun ikäisten ihmisten kanssa, että suunnilleen 20 seurassa ison osan ajasta, koska mä oon paljon opiskellut. Niin, se on jotenkin niin kun mulle ja mun lähipiirille sille ihan normaalia, että mulla on niin, että ihan eri ikäisiä kavereita. No, mutta se on just se, että se on periaatteessa just niinku varmaan niinku sulle sit ihan normaalia ja sun vanhemmille niin, niinku normaalia, niin. Mutta se jotenkin, että kun mä oon tän ikäinen ja sit on yhtäkkiä niinku vähän vanhempia kavereita ja voin sanoa, että niinku mua ei niinku kiinnosta, mua ei oikeastaan kiinnosta se ikä silleen. Aivan. Totta kai sit niinku silleen varmasti tulee ihmeteltyä niinku, jos tulee just niinku vanhempia kavereita ja tälleen, mutta onhan mulla on niin monen ikäisiä ystäviä.
joten niin kuin, mua itteeni ei niin kuin, haittaa, jos ihminen on mukava tai ihmisen kanssa on niin kuin, kivaa ja sen kanssa silleen, niin kuin, tulee toimeen ja on niin kuin, semmoinen niin hyvä ihmissuhde kontakti siinä. Niin, niin sitten niin mun mielestä, mitä se haittaa, jos on kavereita? Aivan, siis, aivan. Silleen, siis, niin kuin, mä oon ihan samaa mieltä, että et tässä kohtaa, vaikka se on tosi klisee, niin ikä on vaan numero. Mm. Että tässä kohtaa sillä ei ole mitään merkitystä. Se numero on merkityksellinen siinä vaiheessa, kun aletaan miettiä semmoisia asioita, niin kuin, että niin kuin, tietenkin jossain välissä se vanheneminen rupeaa vaikuttaa johonkin. Ei ehkä vielä tässä vaiheessa 40-vuotiaana niin, vielä ole niin vanha, mutta sanotaan sitten, kun mä oon vaikka 60. Niin, niin, niin ehkä, ja mutta onhan mäkin ja sä oot 40. Niin, ei sillä, niin, sillä käy mutta niin kuin, väliä. Niin, että ei se sinänsä, se, että tuommoinen 18 vuoden ikäero, niin se ei ole mikään silleen, vaikka se kuulostaa niin kuin toisaalta suurelta, niin ei se välttämättä kumminkaan kauhean merkityksellinen ikäero. Niin, no se just, että niin kuin, niin, ei, mun mielestä silleen se ei ole. Ja sitten kun tavallaan, että no okei, jos tavallaan meillä olisi eri aiheet, jos mietitään sitä, että mulla olisi niin kuin, tavallaan nuorten juttuja, ja sitten jotenkin sä puhut jostain vaikka, niin kuin, mä tiedän, jostain kävelykepeistä tai jostain. Niin, tai mitkä jostain on semmoisten nelikymppisten vanhusten juttuja? Puhutaan siitä, kato siitä omasta teinilapsesta, joka on jo teini ja melkein, ja niin kuin, että, tai sitten on vaippa-arki tai kurahousu-arki meneillään siinä just, ja niin, puhutaan semmoisista aikuisten asioista. Niin. No justiin, vaikka aikuisten asioista, mutta siis se, että kyllähän se varmaan niin kuin, sitten vaikuttaisi tosi semmoiset, niin kuin, että tähänkin meidän ihmissuhteeseen se siis, totta kai se vaikuttaisi. Silleen, että niin kuin, mitä tapahtuisi tavallaan, tai tälleen, mistä me juteltaisiin tai näin, mutta se, että sit en mä niinkään ehkä, no olisinhan mä varmaan, niin kuin, totta kai me oltaisiin yhteyksissä, mutta ei ehkä niin kuin, just tälleen näin paljon, koska aivan, se, että sulla olisi oma elämä niin kuin, silleen, siinä niin kuin, tavallaan. Ja niin nyt kun mulla ei ole omaa elämää, niin se kuulosti niin pahaa. Kuulosti just siltä. No mutta siis, että tajut, siis, jos sulla olisi niin kuin, nyt niin kuin, semmoinen lapsi ja vaimo ja blablabla, kyllä, kyllä, niin enhän mä sitten niin häiritsisi tavallaan sitä, että totta kai mä varmaan voisin tulla käymään ja olla niin kuin, yrittää ystävystyä teidän kaikkien kanssa, mutta siis se, että niin kuin, se olisi sit, niin kuin, ihan täysin eri asia periaatteessa, kyllä, mulle. Että sit mä oon silleen, että okei, että mä en niinku rupee tekee tästä niinku mitään semmoista isompaa niinku tavallaan. No joo, voi olla isompi. No mitä mä nyt selittäisin tän, tiedätkö, silleen, että joo, joo, siis mä ymmärrän sen, että eri tavalla. Ehkä sit vaikuttaa se, että meillä on kuitenkin niin paljon niinku samoja asioita tavallaan, mistä puhua. Kyllä, ehkä totta se, kai. Että, niinku, että sä ymmärrät ehkä, niinku, just, että sä oot niinku ollut niin kuin mun ikäisten kanssa tosi paljon, niin sä ehkä niin kuin sit enemmän vähän niin kuin ymmärrät vielä, niin kuin, ehkä. Mä en ole vielä unohtanut tuota niin aikaa. Joo, ja siis, niin, siis ehkä niin kuin, musta tuntuu, että yleensäkin niin kuin ystävyydessä ehkä se tärkein asia on just se, että on samat jutut, että muuten sitä ystävyyttä ei voi niin kuin lähteä syntyä. Siis niin sillain, tietenkin voi olla erilaisiakin asioita, mutta jotain yhteistäkin pitää olla, että jos ei ole mitään yhteistä, niin silloin sitä ystävyyttä ei ikinä edes synny. Niin, se olisi vähän semmoista, niin kuin, että sä juttelet vaan niin kuin, ihan kahdesta eri asiasta ja sitten varmaan tylioista silleen, että toinen tekee ristikoita ja toinen rapaa puhelinta silleen. Niin, kuin, niin, niin, niin. Silleen, että sä nyt niin kuin, oikeasti, tai että se olisi tosi outoa tai silleen. Niin, mä, kyllä, et, kyllä. Jos tää olisi jotenkin eri tilanne tai sulla olisi eri aiheet, niin musta tuntuu, että mä en hirveästi niin kuin, ehkä olisi niin, niin kuin, paljon jutellut sulle silloin alussa tai näin. Ja ei mulle tää niinku ikäero sinänsä niinku mitenkään mua ei niinku tavallaan haittaa. Et voihan se olla joskus niin, että niinku oikeesti, että ei, mä en ymmärrä sitä, että no okei, kyllähän sitä katsotaan nyt ehkä pahalla, jos meillä olisi niinku silleen, että mä yhtäkkiä ystävystyisin jonkun 80-vuotiaan kanssa. Mm. Totta kai sitä niinku ihmeteltäis. Periaatteessa, mutta niinku, miksei silti voisi olla 80-vuotiaan niin, ystävä? Niin, sitä mä just tarkoitan. Että niinku minkä, totta kai jos on vaikka niinku, jos puhutaan vaikka niinku lapsen lapsi ja sitten niinku isovanhemmat, niinku, onhan nekin niinku sit aika paljon niinku tekemisissä keskenään, ne on niinku, kyllä, niistä voi tulla kavereita. Mutta jos se on naapuri ja se lapsi, niin sitten se pidetään semmoisena niinku, pedofiilimeininkinä, niin, että semmoista niinku outoa, vaikka siis välttämättä olisi, koska se on. Että siitä voi oikeasti rakentua niin oikeasti ystävyys. Joo, ja sehän tässä maailmassa on vähän tällä hetkellä ongelma, että ollaan menty liikaa. Tai siis totta kai siis lapsia pitää suojella ja ihmisiä pitää suojella niin poispäin, mutta siis menty liikaa sen niin kuin mukaan, että miksei nuori voisi olla vanhan kaveri tai ystävä. Niin, niin. Että se tavallaan, niin kuin, että niin, sen takia varmasti niin kuin paljon on aiheutunut yksinäisyyttä. Että voihan se olla, että
esimerkiksi yksinäinen nuori on niinku tavallaan semmoinen niinku ns. Vanha sielu, joka niinku viihtyisi paljon vanhempien ihmisten kanssa, mutta ei pysty ottaa kontaktia, kun ne on niinku niin erillään ne ryhmät. Niin, ja plus sitten, että tässäkin mitä mä tavallaan hain, niin ehkä tuli tuossa mieleen, että kun puhutaan, että jos vaikka lapsen niinku semmoinen joku ehkä 10-vuotias tai jotain siinä päin 10-13-vuotias, aivan. Niin kun, ja sitten mies, joka on vanhempi. Mutta se auttaa sitä ja se on sen kanssa ja näin, että se on naapuri vaikka tai jotain tämmöistä. Niin sit se ei, sitä katsotaan tosi pahalla, mutta jos se vanhempi olisi sit kuitenkin niinku nainen, niinku nainen ja nainen, tai niinku tyttö ja nainen, niin sit se olisi täysin eri asia tavallaan niinku ihmiselle. Niin, tai vaikka myöskin nainen ja poika. Sitäkään ei katsottaisi silleen siis samalla niin. kierroa. Siinä on, siitä on tullut semmoinen, niinku, että tyttöjä suojellaan tosi vahvasti, joka on, siis edelleenkin painotaan, että hyvä, että suojellaan, mutta just se, että se ei välttämättä aina ole. Niin kuin sitä myös tarkoittaa, niin kuin. Siis just se, että ei ole niin kuin, siis totta kai mä suojelisin yhtä lailla mun lasta. Mä puhuisin sen kanssa, mä kysyisin, mä vähän niin kuin varmaan menisin sen kanssa siihen ja katsoisin, että mikä meininki tää on. Niin. Et niin kuin silleen, ja totta kai mä ehkä vähän silleen, ettei se nyt koko ajan, että se saisi niin kuin muitakin kavereita tietysti, ettei se nyt ole aina sitten kuitenkaan siinä. Niin kuin se, vaan, koska se olisi ehkä sitten kuitenkin, ehkä munkin mielestä ehkä sit outoa, siis että koko ajan. Toivottavasti sä voit leikkaa noin pois, jos täältä kuuluu jotain ääniä. Meinaisin just sanoa, että tiedoksi, että meillä voi kuulua taustalla ääniä, koska tää on tämmönen kesäinen luontoinen lähetys, että kaikkia ääniä mä en varmaan poista sieltä, mutta tietenkin häiritsevät yritän poistaa. Joo, mut kuitenkin niin sit tavallaan se, että niinku siis totta kai mäkin suojelen, mä haluaisin suojella mun lasta, mut se, että niinku, että en mä sitä nyt välttämättä kielläkään, jos se kaikki on ok siinä. Niin, tilanteessa. Sehän se just on. Et se on vähän niinku vanhana ehkä ollut, että joskus ollut ehkä niinku ok silleen, että sä voit jutella ja mennä sun, niinku, siihen niinku tyypin luokse ja sä voit niinku olla kenen vaan kaveri. Mutta jotenkin tuntuu, tai ainakin niinku mä oon huomioon, kun oon katsonut jotain leffoja, jotain vanhoja leffoja. Mutta sitten, jos puhutaan nykyajasta, niin kyllä sit, totta kai se pitää katsoa. Sun pitää olla varovainen niin. ja miettiä, mitä sun lapsi tekee, sun pitää olla niinku tarkkana. Mutta se, että jos se haluaa ja jos ei siinä ole mitään, niin... Mutta sekin, että niinku, tavallaan, jos miettii, niin mikä sitten saa... Niinku, tai mikä sut sai... Mä haluaisin vaan tietää, kun mä siis yritin kysyä tai mietin tätä siinä pitkään. Mehän ollaan, miten me ollaan tunnettu 3 vuotta? Mä katsoin just, että 2017 me ollaan tutustu. Niin, eli siis silloin, kun mä aloin tekemään YouTube-videoita, niin me kyllä. Sä laitoit kyllä. sinun kommentin. Ja mä en itse asiassa ikinä kysynyt, mikä sut sai niin laittaa kommentin. Tai sit, että sä laitoit kommentin ja sit varmaan Instagramissa viesti. Niin, siis Instassa mä oon kommentoinut, että mehän tunnettiin ennen kuin sä aloitit tekemään videoita mun mielestä. Eikä tunnettu, kun sä Eikä. Laitoit viestin. Joo, sä laitoit viestin mun ensimmäisiin videoihin. Ja siitä se sit okay. niin lähti, koska mä olin silleen, mitä, kommentti. Ja mä muistan taas just niinku, että me oltais niinku Instassa tavattu ensin. Ei, kun se meni just silleen, että kun mä hämmennyin siitä kommentista, ja sitten mä, mikä tää on tää, sit Instagramiin, se meni sitten niinku, jotenkin sit Instagramin puolelle, sä sanoit jotenkin, että, sun, että sä laitat vielä niinku täälläkin viestiä tai jotain tämmöstä. Niin. Voisiko se olla sit, koska siis mulla on semmoinen muistikuva, että mä oon tavannut sut ensin Instagramissa. Niin, sä oot niin voisiko se olla, että mä oon löytänyt sut Instagramissa, mutta mä oon sit sieltä mennyt katsoa sen YouTube-videon. Ja sitä Joo, kautta sitten on... niinku tutustunut suhun vähän niinku niin sanotusti etukäteen ennen kuin mä oon uskaltautunut puhumaan mitään. Niin, Mut siis miksi? No siis siinä on niinku parikin syytä, mitkä niinku vaikutti siihen. No ensimmäiseksi se, että mun mielestä sä oot niinku tosi semmonen maanläheinen ja siis tosi semmonen niinku samanlainen ihminen kuin minä. Niin, siis maanläheinen, tiedät sä, että 20-vuotias saattaisi olla niinku semmonen bileprinsessa, joka puhuu vaan meikkauksesta ja hiustenlaitosta vaikka. Joo, en oo sellainen. Niin. Semmoset ihmiset ei yllättäen, tai siis ne ei niinku, mä en itse kuulu semmoiseen pintaliitoporukkaan, joten mua ei niinku kiinnosta semmoista. Niin, mä en hengaisi semmoisten kanssa. Että jos niin. Sanotaan, että jos koulussa vaikka mulla on luokalla ollut sen tyyppisiä ihmisiä tietenkin luokkakavereina, mutta en mä ole niiden kanssa missään tekemisissä jälkikäteen. Ne ihmiset, joiden kanssa mä oon jälkikäteenkin tekemisissä, niin ne on jossain määrin kumminkin samanlaisia kuin minä. Mä niinku kiinnostuin varmasti just eniten susta sen takia, että meissä on aika paljon samanlaista. Et meillä on niinku just se, että mä huomasin niistä sun videoista ja sun Instasta, että sulla on niinku samanlaisia niinku arvoja kuin mulla. Että sä kiinnostut samanlaista asioista, sä tykkäät luonnosta, sä tykkäät niinku
siis mulle kanssa YouTube on yleensäkin semmoinen niin kuin asia, mikä kiinnostaa tosi paljon, ja mä haluan tehdä YouTubea, ja mä haluan niin olla YouTubessa näin, että siinä niin kuin paljon on sitä samaa, plus että Instagramiin mä oon tykännyt aina ottaa luontokuvia ja niin poispäin. Niin, ja se just, että niin kuin sit, kun meillä on kuitenkin niin kuin, semmoinen, niin kuin harvoin ystävät tavallaan tapaa, tai siis jotenkin mä en niin kuin ystävysty niin paljon niin kuin silleen tapaamatta ketään ensin, niin, että tavallaan niin se, mistä meidän ystävyys lähti, niin oli vähän semmoinen tavallaan hassu mulle, koska niin en mä yleensä tolleen niin. Niin meillähän meni ainakin vuosi ennen kuin me tavattiin. Niin meni, koska ei mulla. Joo, me tavattiin 2020. Me vaan juteltiin siihen asti. Niin. Kesän lopussa oikeastaan. Koska niin mä en todellakaan niinku. Tai siis joo, vaikka sunkaan oli kiva jutella, mutta sitten jotenkin semmoinen niinku, että pitää jotenkin tuntea se toinen, koska nimenomaan mulla on se, että kun oli ystävästä tilanne tai mikä tahansa tilanne, niin just se, että jos puhutaan uusista ihmisistä, niin kuin, jos mä en ole tavannut kyseistä henkilöä, niin se on tosi tosi vaikea lähteä tapaa sitä ihmistä sitten loppupeleissä, koska sit sä et vaan yksinkertaisesti ikinä tiedä, kuka se on. Ja sit just se, että vaikka olisi kuin jutellut, niin mulla on niin huonoja kokemuksia, niin mä en halua tavallaan. Kyllä, mä ymmärrän hyvin. Minkä takia tavallaan nainen, ja miksi sitä sanotaan että jotenkin, että kun on edelleen, mä oon ainakin kuullut sitä, että nainen ja mies niin kuin, ei voi olla kavereita ilman, että on mitään niin kuin, sellaista niin kuin, tavallaan, että sä heti oot parisuhteessa sen kanssa. Niin, niin että joko on parisuhde tai ei ollenkaan. Se on kyllä, munkin mielestä se on aika jännä, että miten semmoinen niin vahva asetelma on. Niin, ja sitten koska minkä takia niin kuin, tavallaan, vaikka jos puhutaan niin kuin parhaasta niin kuin ystävästä, että mulla oli vaikka niin kuin, mut kysyttiin joskus mun parasta ystävää niin kuin ala-asteelta tai siis silleen, niin sekin oli niin kuin poika. Aivan, ei aivan se ollut heti niin kuin tyttö, siis oli se ensin oli tyttö ja sitten se vaihtoi niin kuin sit tietysti siinä välissä sitten poikaan ja näin. Ja tota, sitten kun se oli niin kuin poika, niin sitten jotenkin se oli tosi outoa, että mä sanoin, että se on poika. Ja se on edelleen ihmisille outoa, jos mä sanoisin, niin kuin, että mun paras ystävä on poika tai oli se tyttö tai poika, niin se on niin kuin jotenkin se poikapuoli. Jos se olisi poika se paras ystävä, niin, sit, niin, niin se on jotenkin, se olisi outoa. Mutta ehkä tämä on sitten ihmistyyppikysymys, että kaikille se ei vaan onnistu. Et ehkä me ollaan just, kuten mä sanoin, että me ollaan aika samanlaisia, niin ehkä se, niin kuin se samanlaisuus näkyy myös siinä, että meillä ei ole semmoista niin kuin rajoitetta, että me ei, niin kuin, ei meitä haittaa se ystävän sukupuoli. Tai me, se ei sillain, tiedätkö, niin kuin, se ei ole este sille ystävyydelle, se sukupuoli, se ei niin kuin rajoita. Että et just se, että et mulla on varmaan tasapuolisesti naispuolisia ja miespuolisia ystäviä, mutta jotenkin mä oon aina silti, jos mä mietin sitä, että millaisessa seurassa mä oon viihtynyt, niin kuin esimerkiksi vaikka koulutilanteessa, niin mulla on niin kuin aika paljon niin kuin naispuolisia kavereita siellä koulupuolella. Että jotenkin mä niin kuin taas niin kuin vetäydyn enemmän naisten seuraan kuin miesten seuraan. Niin, ja mulla on sitten se, että kun mulla on ollut tietysti, tai ollut, mulla on 3 veljeä. Voi niin apua. Tulipas se oli. Siis kun mulla on 3 veljeä ja mä oon tykännyt ja mun koko suku on täynnä miehiä, niin jotenkin silleen, niin kuin, että se on luontevasti mulla on niin kuin, tavallaan samanlainen huumorintaju kuin niillä. Tai siis semmonen, niin sit mä oon jotenkin tykännyt enemmän olla poikaporukas. Ja sit jotenkin tyttöporukas mä oon aina kiusattu, koska mä oon niin erilainen. Ja sit mä oon tykännyt, mulla on vähän semmoset ehkä poikien jutut. Joo. Ja sit niinku mä olin aika semmonen poikatyttö silloin yläasteella. Ja mä en niinku ollut löytänyt periaatteessa itteeni vielä sellaista, että mistä mä tykkään ja mikä on semmonen niinku mun oikea juttu. Mutta tota, sitten kun se, niinku, sit se vaan niinku koitu tavallaan, mä halusin tosi paljon olla niinku tyttöjen seurassa ja se oli tosi vaikeeta. Ja mulla on ihan oikeesti varmaan 2 niinku vaan tyttöpuolista semmoista niinku parasta ystävää periaatteessa. Joo. Vaan 2. Kun ei, mä en pidä mun lähellä mitenkään niinku tavallaan, mulla ei oo hirveän isoa kaveriporukkaa. Ja mä en halu ehkä enää semmoista. Siis mä ennen halusin, mut mä huomasin, että se ei oo mua varten. Ehkä niin välttämättä, että totta kai mä voin olla välillä, mutta ei semmoinen, että mä hengaisin niiden kanssa. Että mulle se taas on semmoinen, että siihen mä en nyt ehkä välttämättä, ainakaan tällä hetkellä tunnu siltä pystyvän. Siis mä uskon siihen, että kourallinen hyviä ystäviä on paljon parempi kuin hirveä laama semmosia muka-ystäviä. Tai siis, niin kuin, että voi olla semmosia niin kuin tuttuja, joita tapaa, just niin kuin koulukaverit usein on semmosia, että voi kiva nähdä sua, ei olekaan vuoteen juteltu, mutta niin kuin se on siinä. Kun sitten taas on niitä, joiden kanssa puhutaan päivittäin tai viikoittain,
ja jotka on niinku oikeasti sit niitä ystäviä, joiden kanssa niinku ollaan niinku eletty elämää niin sanotusti. Niin, ja se just, että kun niinku, miten mä oon mun ystävät niinku, tavallaan, niinku, niin ei mulla oikeasti siis oo. Mä rupesin miettimään ihan oikeasti, että ei mulla ole kuin ehkä 5 sellaista ihmistä, jotka on niinku, mulle niinku, lähellä. Mun, niinku, että mä päästän ne oikeasti silleen mun lähelle. Ja niinku, tavallaan niin lähelle, että mä pystyn puhumaan niiden kanssa kaikesta. Mutta ei niinku, muuten mulla on, niinku, en mä edes halua. Ja sit just, että jos on niinku, 2 oikeasti semmoista ihmistä, niinku naispuoleista ihmistä, kenen kanssa mä niinku sitten pidän niinku enemmän yhteyttä. Ja vaan sen takia, koska ne on niinku oikeesti mulle semmosia niinku parhaimpia, mutta mä en tarvii enempää. Ja niiden kanssa nimenomaan mulla on samanlainen huumori. Mä ystävystyn ehkä just semmosten kanssa, jotka ehkä niinku ymmärtää myös mua. Kyllä. Tavallaan ehkä, koska se, että kun mä oon kuitenkin vähän semmonen omalaatuinen lapsi, mun mielestä kaikki on omalaatuisia. Ja siis kaikki on erilaisia, erilaisuus on rikkaus, mutta kun mä en mene massan mukana. Niin. Ja sellaisten ihmisten kanssa mun on myös helppo olla, jotka ei mene massan mukana. Niin, mutta siis ja, niin, toi, mä haluan sanoa tähän väliin, sori, että just toi on yksi yhdistävä tekijä, että mä en myöskään ole ikinä mennyt massan mukana, ja mä en niin kuin, koskaan viihdy semmoisen massaporukan mukana, vaan mä viihdyn aina, mä aina hakeudun semmoisten tyyppien kanssa seuraan, jotka istuu luokan nurkassa ja niillä on erilaiset vaatteet kuin muilla. Näin niin kuin, tosi kärjistetysti siis, sanottuna. Niin. Mutta se on vaan fakta, että nykyään niin kuin, hirveän moni niin kuin, tyttö pukeutuu samalta, vähän samantyyppisesti ja samalla niin kuin, tyylillä kuin just sen kaveri tai jotain. Ja sit mä oon silleen, että herran jostas, että en mä pysty. Ja sit jos me käytettäis ihan samoja vaatteita mun ystävien kanssa, niin kuin, näiden kahden kanssa, niin mä oisin vaan silleen, miksi sä käytät samanlaisia vaatteita, kun me ollaan niin kuin, ihan eri. Niin. Niin. Totta kai mä oon saanut niinku vaatteita niiltä ja näin, mutta se, että niinku, sit se on vähän niinku semmoista kierrätystä. Kyllä, kyllä, se on eri asia. Niinku, mulla on ihan täysin eri tyyli ja mun mielestä se on mun mielestä niinku myös arvokasta, että te voitte olla ihan, siis te voitte näyttää nimenomaan erilaisilta, kun te lähette tonne ulos. Sä menet sen ystävän kanssa, aivan niinku silleen, teillä on omat vaatteet, ihan täydet on niinku semmoset, niinku, että sä näytät sun itseltäsi tavallaan. Te ette ole semmosia niinku toistenne klooneja, kun te menette ulos. Niin, ja et se, niinku, se, että pystyy oikeasti olla, niinku, mä pystyn siis, mä tuun toimeen ihmisten kanssa ihan hyvin ja mä pystyn juttelemaan niiden kanssa, mutta sit mä en vaan, sit jos muutaan ystävyydestä, mä voin sanoa, että jätkät on siko, osaa olla sikoja ja naiset osaa olla oikeasti semmosia sokelin käärmeitä ja sit mä en vaan pysty olemaan semmosten niinku, ihmisten seurassa, jotka on oikeasti sellaisia, niinku, pahasti periaatteessa. Sitten sit tulee väkisin, että jos mä oon jossain porukassa, no ensinnäkin sit mua aletaan kiusaamaan, koska mä en tee silleen samalla tavalla. Aivan. Niin kuin juttuja. Ja mä oon parissa kaveriporukassa yrittänyt olla. Ja tota, siitä ei tullut mitään. Ja mä oon päätin vaan silleen, että no niin. Että mä oon oikeesti joko yksin, tai sitten niin kuin mulla on vaan muutama ystävä. Niin. Ja sitten mulla oli jossain vaiheessa silleen, että niinku, mä en oikein jutellut yhdessä vaiheessa kenellekään. Mutta mulla on ihan 20 vuoden takaa yksi ystävä, joka on pysynyt ihan koko sen ajan, vaikka mulla oli oikeasti masennus. Se on kyllä ihana. Ja se on mua niinku 3 vuotta nuorempi. Joo. Mutta silti niinku, mä oon tavallaan ollut sen elämässä, se on ollut mun elämässä hänen niinku, syntymästään asti. Aivan. Ja niinku, mulla on vieläkin, ja mä oon niin kiitollinen siitä asiasta, että miten 20 vuotta oikeesti voi niin, niinku toisen kanssa olla niinku ystäviä. Ja se, että se koitinkaan ei hylännyt mua siinä kohtaa, kun mulla oli pahin vaihe menossa. Ja se on mun mielestä tärkeää. Niinku, mä oon kuitenkin niin paljon niinku, iloinut siitä, tavallaan siitä asiasta, että se on, niinku, hän on mun elämässä mukana koko ajan ja ei hylkää mua sen takia. Ja sitten toinen on se, että miten tavallaan, kun, no sieltä me ollaan tunnettu, niin kuin ihan se on yksi ihminen, mutta se, että miten mä niinku tutustun ihmisiin, on se, että niinku, en mäkään niinku tämän toisen kanssa, tavallaan hän laittoi mulle viestiä. Et, niinku, ja sitten me jotenkin vaan sit sen jälkeen ollaan vaan niinku enemmän tutustuttu ja me ollaan ihan niinku kans parhaita ystäviä. Niin se riittää mulle. Me ollaan niin, niinku, tavallaan samanlaisia, mutta kuitenkin niin erilaisia. Tiedätkö sä silleen? Niin. Meillä on samanlaisia juttuja, mutta sitten meillä on välillä kuitenkin niin erilaisia juttuja. Niin. Mutta se, että toinen on mua 3 vuotta nuorempi ja toinen on mua... Okei, no niin.
Nyt tuli vaikea tehtävä. Kuusi vuotta. Noni, joo. Anteeksi, mut siis hyvä, kun hänellä on tänään synttärit. Onneksi olkoon hän. Kuvataan, niin tätä kuvataan, niin se on hyvä, että mä en muista kauan meillä on ikäeroa, mutta siis 6 vuotta ilmeisesti. Joo. Mutta siis kuitenkin, niin mun mielestä se on jotenkin niin hienoa, ja sitten tavallaan ne, jotka on mun läheisempiä, niin mulla on tasan yksi, joka on mun kanssa samanikäinen, ja se on mulle läheinen, niin kuin, tosi läheinen. Joo. Mutta sitten tavallaan, että muut on mua 3 vuotta vanhempi, sitten onko toinen 2 vuotta vanhempi, sitten sä oot 18 vuotta vanhempi, sitten on 6 vuotta vanhempi ja sitten on 3 vuotta nuorempi. Niin, itse asiassa niin. Siinä se on. Mulla on oikeasti 5 semmoista niinku, tavallaan mulle läheisintä ystävää. Niinku mulle se riittää silleen. Ja meillä on kaikilla niin. Jotenkin niin eri jutut, mutta sitten kuitenkin meissä on niin paljon jotain samaa, niinku, että me pystytään olla yhdessä. Ja niinku, meillä on aina hauskaa, kun me nähdään. Et se ei mene siihen, että niinku, eikä meidän tarvii nähdä koko ajan. Mä oon niin, niinku, mä oikeasti asutte kaikki niinku siellä, sun, niinku siellä sun suunnissa, Helsinki, Vantaa, kaikki tälleen. Niin sit just jotenkin, että mä oon 300 kilometrin päässä ja me pidetään yhteyttä. Me ei aina nyt ollakaan niinku nähty, kun mä muutin tietenkin. Mut se, että me ollaan yhteyksissä, me koko ajan niinku tiedetään, missä mennään. Ja silleen, ja ei aina tarvi nähdä, mutta sitten kun nähdään, niin sitten on aina hauskaa. Siis tietysti silleen, että ei, se jotenkin lähtee aivan, kuitenkin aivan. Siitä, niin no, mutta sehän just on aina niin, että silloin kun sulla on se hyvä ystävä, niin sille ei ole väliä, kuinka kauan siinä on ollut taukoa. Se ystävyys jatkuu tasan siitä, kun taas tavataan. Niin, se, ei niinku, niin. Se ei katoa sieltä pois ja se aika, mikä siinä on ollut välissä, niin se ei ole niinku. Niin, että silleen, että niinku, minkä takia tavallaan sitten niinku tavallaan on myös sit semmosia ihmisiä, jotka niinku jonkun kouluajan jälkeen on niinku jäänyt, että me ollaan oltu silloin tosi hyviä ystäviä ja mua vähän harmittaakin, mutta tavallaan se meni sit siihen, että niinku mä kyselin, mut sit niinku tavallaan multa ei niinku hirveästi kyselty, miten mä voin, ja sit jotenkin silloin, kun mulla oli pahin jakso, niin jotenkin sitä ihmeteltiin liikaa silleen, niinku, että ei osattu niinku tavallaan olla mun tukena sit siinä vaiheessa, kun mä olisin sitä tukea tarvinnut. Niin, no se niin on just se, missä ne oikeat siis ystävät on niin sitten. Ja siis kyllä mä ymmärrän, että ei välttämättä ymmärrä, mikä se tilanne on. Ei tietenkään, mutta se, ei voi ymmärtää, jos se on kokenut. Ymmärtää. On eri asia niinku yrittää ymmärtää tai olla niinku siinä lähellä ja toisen kanssa, kuin se, että sä oikeasti vähän niinku ignoraat sen tai oot silleen, että jos mä en tuu kouluun, niin sit sä oot silleen, niin tuu nyt kouluun, että no missä sä nyt tuut kouluun. Ja mä oon selittänyt sen asian ja mä en halua selittää sitä asiaa monta kertaa. Aivan, aivan. Joka kerta, kun myös mulla on ollut toinenkin, joka niinku yhtäkkiä niinku, tämä tietenkin jättää vastaamatta mihinkään, en ymmärrä, kun ei voi selittää mulle tavallaan sitä asiaa. Mutta siis se, että niinku, hänkin niinku monta kertaa kyseli niitä samoja asioita. Ja joo. Se oli mulle tosi vaikeeta, että me puhuttiin niistä samoista aiheista. Mutta silti, no joo, me oltiin monia vuosia niinku ystäviä. No en tiedä sitten, mihin se katkesi, mutta joo. Se, että niinku, mä haluan kuitenkin yrittää olla niinku mun ystäville rehellinen ja niinku sanoa asiat rehellisesti ja olla luotettava. Ja mitä vanhemmaksi tulee, sitä enemmän sitä oppii niinku arvostaa ihmisiä. Totta kai. Silleen, et en mä ainakaan mitenkään missään välissä halunnut kellekään mitään pahaa. Et okei, jos joku on niinku ottanut mun ystävistä niinku jonkun asian niinku pahasti, niin periaatteessa mä toivon, että niinku siinä vaiheessa, jos on ystäviä, niin pystyy sit sanoa, että hei, niin. Niinpä. Haloo. Et sä voit tavallaan sanoa tolleen, että voiko sä sanoa vähän, että mä en nyt halua kuulla tota asiaa tai että ei ole niinku kiva tämmönen asia. Aivan. Mut se, että sit kuitenkin mä tajusin myös sen, että mä en pystynyt hänelle sanomaan, että ei puhuta tästä aiheesta enää. Joo. Tavallaan silleen, että onko se sit niinkään ollut, vaikka on niinku ystäviä monen vuoden aikaa, mutta onko se sit tavallaan semmoista tietynlaista ystävyyttä, mitä oikeesti niinku ihminen sit tarvii. Niin se, joku siinä sit on kumminkin, että niin. Se ei oo. Ei, niin. Ei täsmää sitten siihen, mitä niinku itse hakee tai haluaa, millaisessa. Niin, mä mietin vaan, mikä on sit, niinku, sitten tavallaan oikeaa ystävyystä, ja niin mun mielestä ystävyys on vaan sitä, että niinku, se on ensinnäkin ihan hemmetin hauskaa sen ihmisen kanssa, siis mun mielestä kyllä. Se on niinku kaikista, siis se on parasta ikinä, josta pystytte nauraa yhdessä ja olla silleen, että oikeasti aina on hauskaa. Totta kai voi olla sellaisia hetkiä, että sä puhut aiheesta, joka ei niinku, ole niin hauska, mutta siis silleen yleisesti.
silleen. Ja sitten, että sä pystyt olemaan sille toiselle rehellinen. Niin ehdottomasti joo. Että jos toinen pyytää sut esimerkiksi edes vaatevinkkiä, tai onko tää nyt hyvä kuva, tai joku tämmönen, että sä sanot rehellisesti, no ei, mä tiedän, jos ei se ole hyvä. Koska sun tarvii aina sanoa sille, että se on hyvä, koska se haluaa kuulla sen hyvän. Niin. Niin. Jos ei se ole sun mielestä, niin sanot sen niinku suoraan sille. Ei tarvi loukata, vaan sano. Jos se kysyy sun mielipidettä, niin sä vastaat sille mielipiteeseen suoraan. Aivan. Se on rehellinen ja luotettava. Kyllä. Et sulle voi kertoa kaiken. Mulle on sanottu monesti, että mulle voi kertoa, että mä oon tosi hyvä kuuntelemaan. Niin sen takia mulla on niinku helppo olla ja mä yritän niinku kuunnella aina. Ja mä oon sanonut, että mulle saa soittaa yöllä, jos on paha olla. Et joka ikinen kerta mulle voi soittaa, jos niinku yöllä on joku hätä. Totta kai mä vastaan siihen. Niin, niin. Että mä tiedän sen, että mä sanoin, että jos on turhaa asiaa, niin ei tarvi soittaa, koska mä haluan myöskin rili nukkua. Mutta se, että jos on oikeasti hätä, niin mulla on puhelin äänettömällä sen takia, että mun ystävät voi mulle soittaa, jos on joku hätä tai perheenjäsenet tai tälleen. Mutta siis tässä niin. tietysti ystävät. Niin. Mutta siis silleen, mun mielestä se on jotenkin niin, niin tärkeää, että sä oot kuitenkin niin kuin läsnä. Ja se toinen niin, tietää, tavoitettavissa. Että sä, niin, ja se, että sä toinen tietää, että jos sä sitä tarvit, niin se antaa sen avun. On myös tapahtunut niin, että mä ihan oikeasti silloin, kun tarvitsi, yksi ihminen tarvitsi apua. Ja siis mulle tuli huono omatunto todellakin siitä, että mä olin unohtanut sen äänettömälle. Ja se oli just siinä, siis se harvoin soitti yöllä, mutta sen kerran kun se soitti. Ja mua ärsytti niin paljon, se sanoi, että okei, ei hätää. Ja se sanoi just silleen, no, että kaikki on hyvin nyt. Ja näin, mutta kun mulla on niinku siitä edelleen huono omatunto tavallaan, että mä en siihen vastannut. Niin, no, mutta niin, se on tavallaan, että se on niin kuin mäkin on ihminen. Kyllä, kyllä. Siis se ei tietenkään mikään sen psykologi ole. Että, niin, mutta siis just se, että kyllä sunkin täytyy antaa itsellesi anteeksi siinä, koska se on vahinko. Ja vaikka niin kuin periaatteessa tai siis pääsääntöisesti aina on tavoitettavissa, niin sitten tulee hetkiä, kun ei voi olla tavoitettavissa. Just minkä tahansa syyn takia, vaikka just se, että se puhelin on jäänyt vaan äänettömälle. Se pitää opetella tavallaan, että sä ystävälle voi jutella, ystävä voi kuunnella, mutta se, että sun pitää myös muistaa se, että sä kysyt siltä myös sieltä toiselta. Että sen pitäisi olla niinku semmoista, myös semmoista niinku puolin ja toisin, että sä kysyt, mitä sulla kuuluu. Joo, sehän se siinä just on, että jos se on yksisuuntaista ja se on pelkästään niin, että toinen käyttää sua likakaivona. Niin, se on väärin. Niin silloin se ei voi toimia, silloin se jossain välissä se on loputtava, koska se käy sit niin raskaaksi sitten sulle. Niin, kun miettii, niin nämä mitähän mä piti sanoa? Nyt ajatus katkesi. Mutta siis kuitenkin et, niinku se, että on olemassa sitten, niinku, tai että jos sä kysyt, joka kerta ei tarvitse kysyä, joka päivä ei välttämättä tarvitse kysyä, että mitä sulle kuuluu. Että niin. Et mulle tulee ainakin välillä semmosia, että oot varmaan huomannut, että en mä nyt koko ajan sitä kysele, sitä asiaa. Mutta se, että mä pyrin kysymään toiselta aina välillä silleen, niinku, no, siinä on varmaan semmoisia ajanjaksoja varmaan niinku, ainakin kerran kuussa. Niinku just silleen, että yritis niinku kysyä sitä, että mitä sulle nyt kuuluu. Tavallaan silleen, että sä kysyt ihan oikeasti siltä, että ei se, että mitä sä teet päivällä. Mitä sä teet nyt, ei. Vaan mitä sulle kuuluu. Onko sulla kaikki hyvin ja kaikki tämmöistä. Niin pyrkis kysyä sen asian. Aivan, koska aivan. Se, että ihminen tarvii sitä. Sitten sillä ihmiselle tulee semmoinen, että nyt oikeasti joku on siellä, joka välittää ja haluaa tietää, miten mulla menee. Mm. Ja koska mä välitän mun ystävistä, joo, niin mä haluan se on myös tärkeää. Sen kysyä ja niin kun haluan, että kaikilla on hyvä olla, niin, se just. Tulipas mä jotenkin puhua hirveän paljon. Mitä? Avauduin tässä nyt kameralle teille näin tässä mun ystävistä. Mut siis se on vaan fakta. Se on just, siis mä oon tosi paljon samaa mieltä tosta kaikesta. Että just se, että niin kun että on välillä läsnä ja kysyy, niin se on tosi tärkeää, mutta sitten just se, että jos on paljon tekemisissä esimerkiksi, niin silloin ei välttämättä tarvitse koko ajan tietää tai kysyä, koska tietää niin, jo aika se paljon on just siitä, se, et, niin. Niin kuin mikä on tilanne. Et se, et sen takia se ei välttämättä se varsinainen se, mitä sulle kuuluu tyyppinen kysymys, niin ei välttämättä ole koko ajan tarpeellinen just sen takia, koska no, koko ajan takia kumminkin tietää, mitä toiselle kuuluu, jos niin, on paljon yhteyksissä. Niin kuin, jos mä en niin kuin kysy sulta esimerkiksi, just koska mä oon niin paljon tekemisissä sun kanssa, niin sit just se, että en niin kuin, ei tule kysytty niin kuin joka päivä tai mitään, mutta se, että sit jos niin kuin, tavallaan on ihmisiä, joiden kanssa mä en niin kuin, tai me ollaan niin kuin kavereita, mutta se, että tavallaan, että ja sitten tulee yhtäkkiä vaan semmoinen, että niinku, en mä kysynyt tuolta vähän, tai me ollaan juteltu vaikka vähän aikaa. Että mitä sille ihmiselle nyt kuuluu? Tai mä yritin tässä kysyä yhdeltä ihmiseltä sitä asiaa, mutta se ei vastannut siihen, koska en tiedä, ei se varmaan kuuntele tätä, mutta
Ehkä mä kysyn sitä uudestaan jotain, niin, mutta siis... Niin, on sekin että... semmoinen, että toisilta pitää kysyä uudestaan myöhemmin. Voi olla, että sillä ei ollut semmoinen hetki, että se jakso silloin. Niin, no siis se just, että sillä, että kuitenkin että tietää, että kyllä se varmaan ymmärtää siihen kohtaan, niin kuin, että niin kuin välittää. Niin, meinasin just sanoa, että se on jo tärkeää, että se, että sä kysyit, se tietää, että sä oot kysynyt ja sä oot kiinnostunut, mutta se ei just nyt ollut valmis vastaamaan, niin se saattoi silti olla se kysymys tosi tärkeä. Niin, että se jotenkin niin kuin enemmän se, tai siis sellee, että enemmän mitä sä ajattelet tavallaan, että no viimeis puhuttiin siitä, että mitä sanoo, niin se tarkoittaa, niin kuin, tai siis mitä mä sanoisin, siis se mitä sä sanot, se voi tarkoittaa enemmän, kun sä voit arvata, mitä se tarkoittaa. Niin, aivan, se voi sille toiselle olla tosi merkityksellinen iso asia, vaikka se olisi sulle niin, tosi pieni, kyllä. Niin, ja tässä tilanteessa just se, että kun sä kysyt sun ystävältä, että mitä kuuluu, niin oot silleen, että no en mä nyt tiedä, että en mä jaksa nyt puhua siitä asiasta. Ja se tietää, että hei, jos tuntuu siltä, että hän haluaa puhua, niin sit se kanssa sit tulee puhua vaikka niin kuin mulle siitä asiasta niin kuin myöhemmin. Just, että ei sitä tarvi niin kuin ihan heti niin tietenkään vastata, jos ei siltä tunnu, mutta aivan, se, että kuitenkin tietää, että se toinen välittää. Kyllä, ja se on mun mielestä niin kuin ystävyydessä tosi tärkeää, koska jokainen tarvitsee ystävän. Ainakin ehdottomasti. Joka oikeasti niin kuin on siinä. Se on harmi, että kaikki ei koe löytäneensä ystävää. Että se on, meillä on Suomessakin paljon niitä ihmisiä, joilla ei ole yhtään ystävää. Ja se on, se on myös totta, että kaikkien kanssa ei klikkaa. Ei tietenkään. Ei klikkaa, vaikka sä kuin haluaisit, että sillä toisella on hyvä olla, mutta jos se on vaan yksinkertaisesti klikkaa sen ihmisen kanssa, se on tosi vaikeaa silloin niin auttaa sitä ihmistä tai olla sen kanssa, koska et sekään pysty niin kuin ihan kaikkien ihmisen kanssa tulee toimeen ja ei kaikki tykkää kaikista, se on fakta tässä kyllä, maapallolla. Ehdottomasti. Ja siis tossa tulee se, että se ystävyyshän täytyy olla molemmin puolista ja vastavuoroista. Se ei voi olla niin, että yksi puoli yrittää ja toinen puoli on vaan se myöhä, ei mä oikeastaan kiinnosta mikään. Mutta toisaalta, että mä annoin, mulla on itse asiassa ehkä vähän kaksi esimerkkiä, kun ensimmäinen esimerkki niin kuin tämmöisestä tutustumisesta on semmoinen, että mä oon tosi arka niin kuin nykyään tutustua, koska tietysti huonoja kokemuksia, niin mä ajattelin, että nyt, siis se oli tosi semmoinen tyyppi, että meillä oli hauskaa kyllä, me tavattiin semmoisessa tietyssä paikassa niin kuin, ihan niin kuin kasvotusten ja tutustuttiin ja sitten mä ajattelin, että mä annan tilaisuuden. Mä annan tilaisuuden, mä en ota minkäännäköisiä ennakkoluuloja, en mitään kommenttia kenestäkään, vaan mä muodostan mun oman mielipiteen. Sehän on parasta muodostaa oman mielipiteen aina. No, hänestä tuli vähän selville, että hän ei nyt ollutkaan ihan ok. Joo, ihminen, no, jolloin siitä tuli sitten huono kokemus mulle, mutta mä yritin kuitenkin antaa hänelle. Mä annan itselleni niin, pisteet siitä. Meidän sanoa, että se on tärkeää, että sä annoit silti sen mahdollisuuden ja sä itse niin kun muodostit itse sen mielipiteen. Niin, ettei, niin kun, ettei tuu semmoista, että niin kun, et mä voi olla ton kanssa, koska toi on tommonen. Niin. Koska mä haluan olla niin kun erilaisia. Mutta se, että niin kun, nytkin tavallaan, että enhän mä kuuntele välttämättä mun ystävien kanssa ihan täysin samaa musiikkiakaan tai tälleen. Että niin, jos toinen on vaan kuuntelee jotain tosi raskasta musiikkia ja mä kuuntelen jotain iskevää, en mä tiedä. Mut siis sitten tavallaan, että meillä olisi niin, niin kuin eri aaltopituudet, niin kyllä mä antaisin silti niin kuin sille tavallaan semmoisen. Tai jos meillä olisi molemmilla eri tyylit, se vaikuttaa siltä, että jos toinen on niin kuin hevari tai joku tämmöinen, niin mä antaisin sille nykyään kuitenkin tavallaan semmoisen chanssin näyttää, että haluatko se olla mun ystävä. Totta kai. Kaksi meillä niin kuin ystävinä tai että mä annan niin kuin tutustumismahdollisuuden tavallaan siihen, että mä en niin kuin ole silleen, että no nyt mä en puhua tuolle, koska me ollaan niin eri aaltopituudet, että me kuunnellaan niin eri musiikkia, mutta se ei mene niin tavallaan. Ei se, niin siis mun mielestä musiikki ei, siis on tietenkin jotain ihmisiä, jotka fanittaa tietynlaista musiikkia tai jotain muuta niin, kuin niin ääripäissä, niin se on eri asia, mutta yleisesti ottaen, niin mä en usko, että musiikkimaku määrittelee sitä ihmisen niin kuin muuta olemusta ja sitä, että kuinka se, niin kuin, että vaikka se kuuntelisi raskasta musiikkia, niin se ei välttämättä tarkoita, että se olisi silti itse semmoinen raskas ja... Ja niin, vaikka se on niin kuin, just semmoinen, niin kuin, ehkä se näyttää ulkoa, se voi myös se näyttää sisältä, siltä. Niin sen takia, että se mitä se näyttää tavallaan niin kuin ulkoa päin, niin ei kerro siitä oikeastaan silleen, niin kuin yhtään mitään. Sen takia mä päätin antaa tilaisuuden, se oli mulle mulle itselleni tosi semmoinen iso juttu antaa se mahdollisuus. Mä annan sen mahdollisuuden ja sit se vaan meni puihin, se mokas itse koko asian.
Mutta tota, joka on sit tosi hyvä mulle, että mä en niinku sitten kavera sellaisten ihmisten kanssa, joiden kanssa niinku, jotka on mulle sit niinku sille ilkeitä tai mulle. Niin ei tietenkään semmoista ihmisten kanssa kannata olla. Tai yhden kanssa ei nyt vaan tuu toimeen. Mm. Joo, ja siis sehän no, just se, että ei väkisin. Että et jos se homma ei toimi, niin se ei toimi. Että ei sitä tarvitse niinku vaan sen takia, vaikka niinku me molemmat, ja puhuttiin sitten viimeksi, että meillä on molemmilla tosi iso miellyttämisen halu. Niin meidän täytyy sitten muistaa just se, että me ei voida niinku omalla kustannuksella olla väkisin jonkun kanssa joka, tai seurassa, joka ei niinku ole meille hyväksi. No sepä se. Ja ei ole niinku meidän niinku oikea ystävä, mutta me yritetään olla sen ystävän väkisin, koska me vaan halutaan, että kaikki on meidän ystäviä. Jep. Milloinhan tämä edes tapahtui? Mä en muista. Sitten kun, siis se on niin kuin mun huono kokemus, mutta tämähän vissiin tapahtui ennen kuin me tavattiin. Joo. Koska mä vissiin kerroin tämän sulle kuitenkin. Vissiin. Joo, kyllä mä oon varmaan kertonut sulle. No kuitenkin, niin sitten tota, sen jälkeen mun mielestä oli sit se meidän sen jälkeen, koska tota, sit me tavattiin ja sä laitoit sen viestin. Joo. Totta kai mä olin aluksi silleen, ensin siihen niin kuin YouTubeen, niin silleen, että what? Että niin, mitä? Että kuka mulle ylipäätään kommentoi yhtään mihinkään, niin, miksi niin. Miks ylipäätään. Ja sitten tietysti kun laitettiin Instagramissa ja tälleen, niin tietysti mulla oli semmonen, niin kuin, kyllähän mä huomasin, että sä oot mua vanhempi. No, ja siinä vaiheessa tietysti niin kuin mulla on, jokaisella ihmisellä on niin kuin semmonen ennakkoluulo. Mm. Ja rehellisesti mä oon sanonut sulle, että mulla oli semmonen pieni ennakkoluulo tietysti. Kyllä. Siitä, että et niinku millainen sä sit oot, ja netissä pyörii kaikenlaisia, niin totta kai se käy... Totta kai, ja siis varsinkin mä ymmärrän sen, että naisen näkökulma varsinkin, koska te joudutte sietämään vaikka kuinka paljon netissä kaikkea. Niin, ja sit kun mulle on tullut niitä, jotka oikeesti haluavat tiettyä, ja sit se loppuu se keskustelu siihen, että heti ensin ollaan niinku kilttejä ja kivoja, ja sit et sä et niinku halua ystävystyä. Aivan. Ja sit kun niinku mulla oli ennakkoluulo, mut joku mut sai kuitenkin niinku tavallaan niissä sun viesteissä niinku kuitenkin siihen pisteeseen, että mä ajattelin, että okei, mä kuitenkin puhun sulle, että niinku katsotaan niin, mihin tää menee. Ja sit mä niinku sanoin kuitenkin niinku siitä yhdelle ihmiselle silleen, että niinku tavallaan kerroin tästä, että et tavallaan mietin sitä asiaa. Niinku että tavallaan, että onks tää niinku ihan ok, ja sit sekin sanoi, että no onhan se ihan ok, jos sä tietysti, että jos teet niinku, tai että tavallaan, että se on niinku hyvä se niinku keskustelu tai tälleen, että se ei mene mihinkään semmoseen. Mm. Niin sit kun me vaan jatkettiin juttelua, ja se oli vaan semmoista niinku tavallaan yhtäkkiä niinku läpäheittoa, just semmoista, että huomattiin, että siitä niinku meillä on samanlainen huumori, niin ei se niin, tästä voi, mä edes, tavallaan mä en silloin tiennyt tarkkaa sun ikäs silloinkaan. Et sehän, niin, milloin se tuli mulle edes julki. Mut mä huomasin, että sä oot kuitenkin mua. Et sä nyt oo niinku mua niinku mikään 5 vuotta. Kyllä mä kumminkin siinä jossain välissä niinku keskustelu, ennen kuin me tavattiin, niin kumminkin jo tiesit sen tarkan siis iän. Kyllä mä sen jossain välissä mainitsin varmasti. Joo, en mäkään muista nyt niinku tarkalle, että missä kohtaa, mutta ei varmaan ihan ekoissa viesteissä. No ei varmaan mun mielestä ainakaan, mutta kuitenkin niin sekin, että mulla oli ennakkoluulo. Ja se on myös tervettä, siis se on oikeasti totta kai, tervettä. Totta kai, ja siis kaikkihan... Että sä mietit sitä asiaa, että niinku, niin. Mm. Ja perustuu myös niinku kokemuksiin, että jos on ollut huonoja kokemuksia, niin silloin on varovaisempi, ja se on ihan ymmärrettävää. Niin, joten se, niinku se että mitä sä tavallaan... Niin, no se, mitä sä oot kokenut, niin senhän sä... Niinku, niin. Sä menet sen pohjalta kyllä, oikeastaan. Kyllä. Ja sitten mitä enemmän me sitten niinku juteltiin, niin mä huomasin, että meillä on nimenomaan niitä samoja juttuja. Tai tavallaan sitä, että no, miksi mä en voisi olla niinku ystävä vanhemman kanssa. Tai niin, nimenomaan siinä vaiheessa ehkä tuli enemmän sitä, että kun mulla on vaan niinku 6 vuotta vaan niinku tavallaan ikäero. Että ei mulla ollut kuin, tai en mä tiedä, on mulla ollut itse asiassa semmonen joku ehkä 12 vuotta, mutta ei mulla ole silleen, niin kun mä en oikein tiedä, mitä minulla kun sitten oltiinko me kavereita vai ei. Niin se on tosi tavallaan harvinaista myös mulle silleen, että mulla on niin kuin sun ikäinen niin kuin tosi hyvänä ystävänä. Se on tosi niin kuin tavallaan ehkä harvinaista nykyään mun mielestä, koska en mä kuule koskaan, että kellään olisi niin kuin, silleen niin kuin iso ikäero ystävyydessä. En ole ainakaan mun läheisistä, että on varmasti siellä jossain muualla, mutta ei niin kuin mun läheisissä ollut. Aivan. Niin jotenkin niin kuin se, että mä en halunnut sit muodostaa mitään enempää semmoista tavallaan lisää, niin mä en halunnut mun päähän mitään semmosia lisäennakkoluuloja. Ja mä en oikeastaan halunnut, mä kerroin ehkä rehellisesti susta ensin niin kuin vaan yhdelle ihmiselle,
koska mä en välttämättä halunnut niitä muiden mielipiteitä siitä aivan, asiasta. Sotkemaan ja ehkä sitä. Se on auttanut siinä niin kuin meidän ystävyydessä ja siinä niin kuin, tavallaan, että miten mä niin kuin jatkoin silleen, niin kuin, että voitiin kirjoittaa ja näin aivan. Ja puhua asioista, koska se, että jos sä kerrot kaikille siitä, tai niin kuin kerrot ihmisille, niin ihmiset on ensimmäisenä, miksi? Tai siis totta kai niin, se on niin kuin, miksi? Mä ymmärrän niin. Sen kysymyksen. Ensin on ennakkoluulosia. Niin, mutta sitten kun ne menee sit tavallaan niinku yli sen ennakkoluulon kanssa, että sitten ne menee sille niinku erittäin, niinku, tiedätkö, ääripäät sinne jonnekin vitsi ylös asti, että niinku, et miksi sä nyt oot ton kanssa, ja et, niinku, et mikä tuo juttu on. Ja mä ymmärrän sen tietysti, mutta kun jos sä haluat olla jonkun ystävä, ethän sä nyt, niinku, kun sä et vaan kuuntele muiden mielipiteitä. No sepä se. Sun sepä pitää se. Mennä sun omien vaistojen mukaan. Jos susta tuntuu, mun mielestä hyvä neuvo on se, että ja mä oon mennytkin sen pohjalta aina, että jos susta tuntuu siltä, että se ihminen ei ole oikea, sä tunnet sen vahvasti, niin. Mä ainakin tunnen tosi vahvasti, että jos se ihminen on semmoinen, että minkä kanssa mä en pysty oikeasti olemaan tekemisissä, siinä on joku semmoinen, no on toi kiva, mutta aivan. Se on vähän kuin parisuhteessa. Niin, niin, niin. Ystävyydessä ja parisuhteessa on vähän niin kuin se, että jos sä sanot sen mutta-sanan sinne. Mulle neuvottiin se, mä olin tosi silleen siinäkin hetkessä, kun mä olin parisuhteessa, niin mulle oltiin sanottu, että niin kun, tai aloitin oikeasti seurustelemaan isosti silloin joskus. Niin silloin mulle sanottiin, että muista, että jos siellä on se sana mutta siinä sun parisuhteessasi, niin sit se ei välttämättä ole, niin kun, että mä haluan olla ton kanssa, mutta. Niin se vähän pätee sama, niin, niin. Sit mä oon periaatteessa niin. Käyttänyt sitä näissä ihmissuhteissa, niin se on myös auttanut mua siinä, että mä, niin kun, että jos siinä tuntuu semmoiselta, enhän mä monien kanssa jutellut vaan sen takia, että niinku, tiedätkö, siinä on se, niinku, että niin, että siinä on se mutta. Niin se mutta, että mä en vaan jotenkin, se tuntuu ahdistavalta, se tuntuu jotenkin semmoiselta, että, niinku, että sulle tulee tiedätkö, semmoinen, että sä koko ajan silleen, mitä, en mä tiedä oikein, miten mä niin, puhun. Niin. Jotenkin ahdistava no, mut, olo. Aivan, silloin siinä on jotain pielessä. Niin, mutta se, että kyllä se, kyllähän se tuli aluksi mulle silleen, sen ennakkoluulon kautta, silleen, että mitä, että silleen, niin kuin, what? Et niinku on myös tullut siis, niinku, etkä siis ole ainoa ihminen, totta kai mulle tuli niinku mun yhden läheisen ystävän kanssa, mutta tässä on just kaksi hyvää esimerkkiä, että sit kun me alettiin vaan juttelemaan, ja se juttelu meni niinku silleen, se oli koko ajan semmoista hyvänlaatuista, ja just semmoista niinku, että mä tiesin, että mä voin ystävystyä ehkä tämän ihmisen kanssa, mä voin tutustua uuteen aivan. Ihmiseen, niin silloin se tuntui musta niinku hyvältä vaan jatkaa sitä kirjoittamista, niin sit sen, tavallaan sen avulla mä oon saanut niin kuin, sut ja mun yhden naispuoleisen niin kuin, ystävän. Koska mä annoin mahdollisuuden, kun musta tuntui niin, hyvältä. Niin. Ja mä en ottanut ihan liikaa muiden mielipiteitä vastaan. Niin, siis se on just tärkeä, niin kuin sä oot jo aikaisemminkin sanonut sen just, että muodostaa se oma mielipide, antaa ihmisille mahdollisuus. Tietenkin jossain määrin kannattaa varoa, että jos epäilyttää liikaa, niin ei kannata ottaa ehkä turhia riskejä, mutta just se, että jos nyt vaikka antaa mahdollisuuden, että keskustelee ihmisen kanssa netissä, niin se ei ole kauhean vaarallista vielä se keskustelu. Siinä ei ole niinku semmoista hirveän suurta riskiä, että kannattaa mun mielestä antaa keskustelun mahdollisuus. Niin, ja se, että sekin, että kun me tavattiin, niin tavallaan jos siinä olisi ollut semmoinen, niin kuin, tai tavallaan sekä mulla on sellainen niin kuin miesten ja naisten kanssa semmoinen, että jos mulla on niinku paha olla siinä hetkessä, kun mä oon lähdössä niinku tapaamaan sitä ihmistä, niin. Niin mä perun sen. Mä ihan oikeesti perun sen, joo. Koska mä en halua oikeastaan... Se on ihan hyvä ajatus. Mä kohta äiti tähän yhdeksi osapuoleksi, koska mä sanon äiti, mä oon niin lähinnä mun äitin kanssa, niin ketä juontaan siitä, mutta se, että mikäs vittu tuo oli. Okei. Okay. Niin äitin kanssa ollaan puhuttu just siitä, että tota, kun meillä on molemmilla semmonen, että jos menisi johonkin tapautaan uusia ihmisiä, menisi treffeille, menisi ihan mitä vaan niin kuin, tapaamaan uuden ihmisen. Aivan. Niin jos meillä on vähänkään semmonen tunne, että ahdistaa, niin me ei mennä, koska se tietää, meillä on semmoinen se on ihan aisti, hyvä. Mikä tietää sitten taas, että... Siis se on tosi hyvä kuunnella vaistoja. Joo, ja sitten kun jännitys on eri asia kuin se ahdistus, mikä tulee siinä kyllä, hetkessä. Kyllä. Siis just se mun mielestä tärkeintä siinä niin kuin ystävyydessä ja muodostamisessa ja siinä, että anna ensinnäkin ihmiselle mahdollisuus ja sitten älä niinkään kiinnitä huomiota siihen ulkoiseen olemukseen. Tietenkin
jossain rajoissa, mutta siis niin pointti on kumminkin se, että anna mahdollisuus, vaikka se näyttäisi hevarilta tai se näyttäisi, siis yhtä hyvin pileprinsessa voi olla ihan todella hyvä tyyppi, mä en väitä vastaan, vaikka mä sanoin aikaisemmin, että mä en ikään niin, mutta se, että se on eri asia tulla toimeen. Mutta joka tapauksessa se, että kannattaa antaa aina ihmiselle mahdollisuus edes vähän keskustella, niin sitten selviää, että onko teillä niinku semmoinen yhteinen mahdollisuus niin kuin sävelle, että voiko teillä olla kivaa yhdessä. Ja se mun mielestä se kivaa on kyllä tosi tärkeä asia. Että et jos ei se tuo mitään positiivista se ystävyyssuhde, niin silloin se ei todennäköisesti kanna pitkälle, eikä se kannata. Se vie sulta vaan sit liikaa energiaa. Mulla itse asiassa tuli yksi kysymys mieleen. Miten ihmissuhteen voi lopettaa pitkänkin? Voiko sitä lopettaa niin kuin tosta noin vaan? Tarviiko niinku siihen selityksen? Tai tavallaan se, että jos sä et nyt halua olla sen ihmisen ystävä, niin jätättekö te vaan niinku kertomatta sen asian ja sitten vaan niinku, ette vaan niinku jatka enää keskustelua? Mut sitten, toi on vaikea kysymys. Niin, koska se on, koska sitten tavallaan, mutta onko oikein, että esimerkiksi 10 vuoden ystävyyden jälkeen, te olette olleet tosi hyviä ystäviä, niin jos sä haluutkin lopettaa sen ystävyyssuhteen, että se ei yhtäkkiä niinku tunnu oikealta. Mitä sä siinä vaiheessa teet? Sanot sä sen sille? Puhut sä sen asian kanssa, siitä asiasta tosiaan sen kanssa? Vai annat sä vaan olla ja jätät vastaamatta? Mikä on se oikea tapa? Mun mielestä tavallaan se, että okei, no jos et sä nyt hirveän pitkään oo sitä tuntenut, niin, okei, no sit se on varmaan ihan ok. Mikä on sit se oikea tapa tavallaan niinku lopettaa se ihmissuhde? Et mä oon kuullut senkin, että on niinku sanottu, että sä et nyt oo niinku mulle tavallaan semmonen oikea ystävä, että se on sanottu sille toiselle. Et se on ihan fine, sit ne ei oo niinku ystäviä enää siinä vaiheessa. Niin. Totta kai se varmaan ihmettelee miksi tai jotain, mutta sen pitää osaa perustella kyllä. Tai se on myös ansainnut kuulla sen perustelun, niin, minkä siis takia. Mun mielestä tossa oleellinen asia on se aika. Et jos sä oot vaan jutellut vähäsen, te ootte jutellut pari kertaa, niin silloin jos sä vaan lakkaat vastaamassa, niin se on mun mielestä ihan fine. Se on mun mielestä ihan selvä. Mutta jos on 10 vuotta, tai edes vaikka vuosi, niin mun mielestä silloin on kyllä niin kuin tarpeen selittää. Joo, ja sitten on ollut tosi läheisiä. Niin varsinkin, niin, jos on ollut tosi läheisiä, niin totta kai mitä läheisempi, niin sitä enemmän on mun mielestä sillä, joka haluaa katkaista sen suhteen, oli se sitten ystävä tai parisuhde tai miten vaan, niin on niin kuin se, että on niin kuin selittämisen velvollisuus, että miksi. No mun mielestä myös. Koska sille toiselle jää sitten kysymykset ilmaan, miksi. Niin, että minkä takia, etteikö mä jotain väärin, ja sit se, että jos tein, niin miksei sitä voinut sanoa, ja oliko se sit niinku hyvä ystävyys, jos ei sille toiselle voi mitenkään sanoa sitä asiaa, että jos mä oon vaikka tehnyt jotain. Niinpä. Ja kun mä en halua tehdä mitään pahaa, että jos mä oon vaikka tarkoittamatta niinku tehnyt jotain, en mä halua sitä tavallaan. Aivan. Tai tavallaan silleen, että mun mielestä siitä asiasta olisi hyvä puhua sen ihmisen kanssa. Ja mun mielestä se pitäisi käydä läpi. Ja sitten jos tuntuu siltä, että ei vaan niinku, sit ei enää niinku natsaa se ystävyys, niin sitten sanotaan, että okei, jatketaan omia elämää ja ihan rauhassa ja ilman mitään riitoja, että jatketaan tästä nyt vaan erillään. Se on fine. Kyllä. Mutta se, että jos sä vaan jätät 10 vuoden ystävyyden jälkeen vastaamatta sille toiselle, sä et kerro sille mitään. Mun mielestä se on tosi väärin. Se on mun mielestä ensinnäkin lapsellista, ja se on tosi väärin. Et kyllä silloin, jos on pitkä ystävyyssuhde takana, niin kyllä silloin pitää pystyä selittämään, että niin, ja vaikka se olisi just vaikka niinku vuosi tai 2 vuotta, mutta jos te olette läheisiä ystäviä, ja sä et vaikka halua olla sen ystävä niinku enää, tai siis se susta tuntuu siltä, että se ihminen alkaa ahdistaa sua, tai jotenkin silleen, että sulle ei ole hyvä olla. Aivan. Puhu sen ystävän kanssa, se on vaikeeta, se on niin jumalattoman vaikeeta, mä voin kuvitella sen. Mutta se, että se toinen on kuitenkin sillä on niin kuin oikeus tietää, missä mennään. Sillä on oikeus tietää, koska tommonen asia jää ketä tahansa vaivaamaan, kyllä, jos sä vaan jätät. Mutta sittenhän tässä on just sekin, että mistä toi yleensä johtuu se, että ei sanota mitään. Niin johtuu todennäköisesti siitä, että se on niin kuin, meillä on niin erilaiset niin kuin valmiudet siihen keskusteluun. Kaikilla ei ole samanlaisia taitoja. Toiset saattaa olla, että ne pelkää sitä vaikeaa tilannetta niin paljon, että ne mieluummin on vaan hiljaa ja toivoo, että se menee eikä ohi. Eikä halua sitten taas satuttaa. Niin, ei esimerkiksi halua joutua siihen tilanteeseen, että sanoo, ja siis voi olla, että siinä ei käsitä sitä, että ei pahuuttaan ole puhumatta mitään, vaan niin kuin on, että ei niin kuin käsitä sitä,
Että sille toiselle se olisi tärkeää tietää syyt miksi, mutta sä et halua itse taas niin kuin päätyä siihen keskusteluun ja nähdä sen toisen kärsimystä siinä kohtaa, kun sä haluat lopettaa sen suhteen. Niin kuin siinä on varmasti syitä, mutta hyvä tapaista ja reilua on... olisi ehdottomasti, että niin kuin selitetään ja lopetetaan se silleen asiallisesti. Jos sä haluat olla periaatteessa hyvä ystävä tai niin kuin hyvä ihminen, niin sä sanot sen. Kyllä. Koska mun mielestä se ei ole kauhean kivan ihmisen merkki, jos sä vaan annat niin kuin mennä. Niin. Et vaikka sä kuinka olisit ollut kiva ja hyvä ystävä sen kanssa, niin jos susta tuntuu, että ei, niin sit sanot sen. Niin. Mun mielestä se on vaan niin kuin olisi jännittää tai, se, tai ei, niin se on tehtävä. Niin. Eikä viestillä. Siis mitä tahansa ihmisuudet. Sä tätä viestillä, vaan keskustelet sen saakelin asian sen kanssa. Joko sitten puhelimessa tai sitten kasvotusta, mutta viestillä sä et sitä tee. Se on, siis kun sä et kuule sen ääntä, niin. Sä et tiedä miten se puhuu, vaan se laittaa sulle vaikka, että okei, mä en halua olla enää ystävä, niin. Hyvää loppuelämää. Mitä? Niinpä. Että et sä nyt voi sanoa vaikka tolleen, tai silleen, että edes pitkä viesti selitettynä ei riitä siihen, koska se on viesti. Sun on kerrottava, miltä susta tuntuu. Et ehkä, mitä sitten jos sä kerrotkin, että sua ahdistaa, ja sitten silleen, että okei, no se toinen vähän niin kuin muuttuu, että hän ei halua käyttäytyäkään just niin. Mm. Niin sitten voi tietenkin jatkaa ehkä sitä ystävyyttä, niin. Vaan sen takia, että kun se toinen tietää, että niin. Se on tehnyt vaikka kyllä. Jotain väärin, kyllä. Tai että se voi muuttaa sen käytöstä. Kyllä. Niin mun mielestä se on ihan reilua niin kuin kertoa tavallaan siitä. Niin on, niin on. Varsinkin jos on niin kuin valmis antaa mahdollisuuden vielä, niin... Niin, totta. Tai ylipäätään vaikka ei, niin se voi varmaan yllättää, niin. Että tulisi vaikka niin, mahdollisuus aivan. Tähän. Et niinku, se, että vaikka sä oot sanonutkin, että okei, että mä en halukaan olla sun ystävä, sitten keskustelette siitä ja yhtäkkiä jatkattekin sitä juttelua, niin sehän voi olla ihan fine. Se voi jotain tapahtua, miksi ei? Niin. Mutta se, että sä jätät kertomatta tavallaan sille ihmiselle se syytä tavallaan siihen, että miksi sä et halua olla sen ystävä ja sä vaan lähet sen elämästä, niin jotenkin se tuntuu tosi pahalta. Se oikeesti tuntuu. Ja sä vaan mietit koko ajan, että no, mitäs mä nyt sitten tein, että onks mä se paha ihminen, jos mä oon tehnyt jotain, niin mä haluan pyytää anteeksi, mä haluan sitten muuttaa itteeni vähän sen, että mä en halua käyttäytyä noin, mut sitten ei jotenkin ei ajatella sitä asiaa. Aivan. Niin, vaan ajatellaan se tavallaan itsekkäästi, koska ei se toinen välttämättä tarkoita mitään pahaa. Sit silleen, että jos te olette hyviä ystäviä ja teillä on muuten ollut kivaa, sit yhtäkkiä tapahtuu joku tämmönen, että sua rupeaa niinku, että joku juttu ottaa sua päähän. Niin silloin se keskustella, se pitää pystyä, hyvässä ihmissuhteessa pystytään keskustelemaan kaikesta. Kyllä, et se, kyllä. Et, jos mä nyt ottais päähän niin kun siis se, että niin kun joku sanoo, että mä oon vaikka pässiksi, niin sitten jotenkin silleen, että mä sanon, että et sä et voi sanoa noin mulla. Niin. Että et, niin niin. Et sun on joka kerta, että jos se jatkaa sitä, niin sittenhän se ei ole kauhean kivaa, mutta se, että niin kun, toi tulee aika lievä, mutta siis se, että niin kun, et mitä vaan, jos se sanoo. Siis totta kai mullakin ja tällä, jolla meillä on niin kun 20 vuotta, ystävyyssuhde ollut, niin se, että tavallaan nykyään mä oon silleen, niin, että ei mua oikeasti haittaa se, että miten me puhutaan, meillä on niin omanlainen tämä puhetapa, mutta se, että niin kuin, se, että jos mua haittaisi se, miten se puhuisi mulle, niin kuin se, että se puhuu mulle välillä vähän silleen, niin kuin, ja me ollaan vähän semmosia vähän piikitellään toisillemme, totta kai. Jos se haittaisi mua, niin mä sanoisin sen, koska... Niin. Niin, oli se sitten vuosi tai kaksi, ja jos niin kuin me tehtäisiin toisillemme niin kuin jotain semmoista, mitä ei me olla tarkoitettu, ja me tunnetaan toisemme sen verran hyvin, että niin kuin tiedetään, että ei me tarkoiteta mitään pahaa, kyllä. Niin kyllä mä varmaan niin kuin, kyllä mä sitä sulle sanoisin, että, niin kuin, että ei. Ja olen mä varmaan sulle sanonutkin, että, jos, niin kuin, että ei nyt tämmöistä, mä en nyt halua tällaista juttua, tai niin kuin, että ei puhuta tästä aiheesta niin. Nyt, että mä en niin. Pysty, koska mä haluan olla rehellinen siinä tilanteessa. Että mä tiedän, että se varmasti on vähän, tuntuu vähän pahalta, ja näin, mutta se, että kyllä se pitää niin kyllä sit osaa ottaa vastaan, että ei silleen, että jos toinen sulle sanoo jotain, niin et sä voi mennä sille silleen, niin kuin, että no miten vittua, niinpä, että kyllä niinpä. Mä sen sanon, mitä mä haluan, niinpä. Kun jos se tuntuu pahalta, ja niin sun pitää myös kunnioittaa sitä toista sen. Kyllä, niin kyllä, ehdottomasti asiassa. Pitää, että niin et se on tosi tärkeää, ja niin. Kyllä mä ainakin itse yritän aina niin kuin sitten ymmärtää sitä. Niin, että sitten jos vaikka unohtaa just tommosen niinku tietyt tilanteet, niin se on ihan niinku ok, mutta se vaan, että sun pitää, että sä et voi niinku olla sit vihanen sille toiselle, vaan niinku sit vaan muistutat sitä asiasta niinku tavallaan, että joo, et mä en nyt halua puhua tästä aiheesta, että voidaanko vaihtaa vaikka aihetta. Niin, ja siis sehän on, sen niinku pitää olla ihan fine, että mun mielestä niin, se pitää, molemmin puolin pitää olla niin, että molemmilla on niinku hyvä fiilis puhua, mistä nyt sitten puhutaankin. Niin, no siis se just.
Et jos toiselle tulee semmoinen olo, että mä en nyt halua enää puhua tästä, niin silloin sitä pitää kunnioittaa, että no okei, ei puhuta enempää tästä tällä kertaa, niin voidaan ehkä palata joskus tähän, kun sit tuntuu, tai sitten ei. Et niinku. Se on, mut nämä on just tämmöisiä vaikeita asioita sinänsä just, että toisilla ihmisillä on paljon paremmat valmiudet ymmärtää näitä asioita, toisella taas ei. Et se on. Suurimmalla osalla ei ole, niin, se on mun mielestä huono juttu. Se on tosi huono juttu. Mua on kasvatettu koko ajan enemmän siihen, että miten pitää käyttäytyä. Ja mua tavallaan joka päivä, tavallaan mulla on myös muistutus itselleni joka päivä, mutta se, että kun mulla on mun mielestä hyvät kasvattajat, jotka on kasvattanut mut hyvin siihen asiaan. Ja sitä, mitä enemmän mulla on, niin kuin, tai on, niin kuin, tulee hyviä kokemuksia näistä niin kuin mun ystävien kanssa olemisista, mitä enemmän kokemuksia tulee ystävien kanssa, niin sitä enemmän mä myös, niin kuin, tai niin kuin nykyisten ystävien kanssa, niin sitä enemmän mä rupean, mä tajun, miten ihmisen kanssa pitää olla, vaikka mä sen ajattelen, mutta siis se, että mulle tulee sinne päähän se, että joo, ja siis tää on oikein. Tämähän nyt on tämä niin kuin ihmisen matka ja ihmisen elämä, niin tämähän on pelkkää oppimista, että ei voikaan olettaa, että niin kuin sanotaan just niin kuin noin 20 niin kuin tietää samoja asioita kuin 40, koska 40 on harjoitellut jo niin kuin paljon pitempään tätä ihmiseloa. Et mullakin on paljon enemmän taustatietoa kuin sulla asioista, ja mulla on ehkä suurempi ymmärrys moneen asiaan kuin sulla. Mutta mä ymmärrän myös sen, että sulla ei ole sitä taustatietoa, että niin kuin, et se pitää niin kuin, pystyy niin kuin hahmottaa se, että niin. Et just se, että mä en, aika tärkeä. Niin, ja et mä en odota sulta ehkä aina samoja kuin multa itseltäni. Koska se ei ole mitenkään reilua ajatella, että sulla olisi samat kokemukset kuin mulla. Ja sehän pätee myöskin siihen, että vaikka ei olisikaan ikäeroa, vaan se, että ihmiset on erilaisia, että ei voi aina olettaa, että kaikilla on samat. Että pitäisi aina pystyä ajattelemaan niin kuin tavallaan sen oman pään ulkopuolelta asioita, mikä niin, on vaikeaa. Jotenkin vähän hyppää sille toisen vähän sille, ehkä niihin saapaisiin yrittää. Joo, ja sehän on semmoinen niin kuin klassikko, että ennen kuin sä sanot jotain asioita, niin, kuin, niin mieti sen toisen. Niin, kuin, niin miltä se tuntuu? Niin, mieti se, että jos sä sanot nyt näin, niin miltä se tuntuu ja miten se toinen mahtaa siihen reagoida ja niin poispäin ennen kuin sanot. Se ei tietenkään aina onnistu, koska ihmisethän tuppaa niin kuin, tuottamaan sen ajatuksen saman tien ulos suustansa. Mä oon siis myös hyvä. Mä menen 0-100, joten jos mä sanon joskus jotain niin kuin huonoa, niin kyllä niin kuin mulle saa myös sanoa siitä todellakin, jos menen. Toisaalta meillä nyt ei ollut sillä mitään riitoja, mutta siis sillä, että jos vaikka tulee ystävyyssuhteessa riita, niin kyllä se pitää niin kuin sit tavallaan, jos sanoo jotain pahasti, niin se pitää myös osaa pyytää anteeksi. Niin. Pitää osata. Kyllä, niin kuin, se on ihan sama missä, niin tämä pätee niin kuin ihan kaikkiin ihmissuhteisiin oikeasti. Mutta se, että jos ystävyydessä on, niin mun mielestä tommonen niin kuin ylipäätään ystävyydessä, miten pitää käyttäytyä, niin on ehkä tullut tässä meillä jaksossa läpi. Niin. Ja sitten se, että et oikeasti, niinku, et, jos teistä tuntuu siltä, että te haluatte ystävystyä jonkun kanssa, ja se tuntuu oikealta ja kaikki menee hyvin. Sä et ikinä tiedä, mitä tapahtuu, mutta siis se, että jos susta tuntuu sillä hetkellä, että tästä voisi tullakin tosi hyvä ystävyys, niin älä anna muiden tavallaan sekoittaa sun päätäs. Oli se sitten niinku ikäeroltaan sua nuorempi tai vanhempi, niin sitten tavallaan niinku mieti, mikä on ehkä niinku oikein myös, niin, sekin niin, on tavallaan semmoinen. Luota omiin vaistoihin. Se on mun mielestä tosi hyvä. Et jos tuntuu hyvältä, niin muilla asioilla ei ole juurikaan merkitys. Jos tuntuu pahalta, niin silloin ei kannata. Silloin kannattaa jättää se tapaaminen tapaamatta ja niin poispäin. Niin, joo, just sille menen. Luota omiin vaistoihin. Kyllä, kyllä. Se on ehkä semmoinen siihen, että jos susta tuntuu pahalta, niin ei silloin, mutta jos susta tuntuu hyvältä, niin mene tapaamaan sitä ihmistä. Ja nimenomaan oli kyse tulevasta niin kuin parisuhteesta, oli kyse tulevasta niin kuin kaverisuhteesta, oli kyse tulevasta ystävyydestä, tavatkaa aina ensin. Se pitää aina muistuttaa, julkinen paikka. Niin, sillä kyllä, kyllä. Se on turvallista tavata julkisella paikalla. Joo. Et, tai jos miettii johonkin, niin mieluusti sitten julkiselle paikalle. Mutta joo. Okei, mutta oikeasti, ja sitten kun olette ystävienne kanssa, niin muistakaa aina pitää hauskaa. Niin, muistakaa pitää hauskaa. Muistakaa olla avoimia ja rehellisiä ja luotettavia teidän kyllä, ystäviä. Ja, siis, ja vaalikaa niistä ystävyyttä oikeasti semmoinen kuin kukkaa kämmenellä, koska se on oikeasti tosi tärkeää. Ja sä huomaat jossain vaiheessa, että tarvit sun ystäviä. Ehdottomasti. Ja siis mulla oli yksi asia vielä, että muistakaa pyytää anteeksi, mutta myös muistakaa antaa anteeksi. Että
Että semmoiset ihmiset, jotka vatvoo ja vatvoo asioita, vaikka 10 vuotta sitten tapahtuneet asioita, eikä vieläkään anna sitä anteeksi, niin semmoiset ihmiset päätyy olemaan yksin. Että se on myöskin anteeksi anto on tosi tärkeää. Se on hyvä, kun sanoit, koska se on oikeasti molemminpuolinen. Anteeksi pyytäminen, anteeksi antaminen. Ehdottomasti. Se on tärkeää myös kyllä. Jokaisessa koska siis kaikissa ihmissuhteissa tulee riitoja, kaikki ihmiset tekee virheitä, kaikki ihmiset hölmöilee joskus, kaikki ihmiset unohtaa mukaan, pettää luottamustakin joskus. Niin kuin kaikkea tapahtuu, koska me ollaan ihmisiä, niin pitää muistaa ajatella se ja pitää pystyä antaa myös anteeksi. Totta kai kyllä. Pitää myös osata pyytää anteeksi silloin, kun sen aihetta on. Niin, kyllä. Näin on. Mutta meillä taitaa olla tässä aika hyvin paketissa. Tämä oli tosiaan meidän viimeinen jakso tälle kaudelle. Ja me lähdetään tästä seuraavaksi pienelle kesälomalle. Tosin me kuvataan myös kesävideoita. Mm. Joo, koska meillä on tulossa pienimuotoinen kesäsarja, tämmöinen kesäkisasarja meillä. Ja se heti kun tämä on tullut julki, niin seuraavalla viikolla meillä tuleekin sitten joku päivä. Näette sen sitten, kun me ollaan jaksettu päättää se niin päivä. Kyllä, kyllä. Niin tulee sitten meidän ensimmäinen se jakso, ja niitä tulee nyt sen niinku yksi per viikko, ja sen nyt se loppu se mun kameran nauhoitus, ja tää tulee nyt loppu tälleen. Tää on niin maaginen. Mikä tää on tää nyt, kun meillä tulee se, niin pysykää meidän kanavalla, niin näette sen meidän kesäkisän. Kyllä. Kyllä. Kesän kisajaksotkin, et ne tulee tossa. Niin, tietenkin poikkeuksena se, että tämän nyt kesätauon aikana, eli kesäkuun ajan, kun me ollaan tauolla, niin Spotifyn ei tule mitään sillä välin. Et Spotifyn tulee vaan niin, podcastit, että noi sitten, kun me tehdään noita kesävideoita, niin ne tulee vaan YouTubeen, että tulkaa katsomaan sinne. Joo, eli YouTuben puolella meitä näkee kyllä. Kakkoskausi kun alkaa, niin podcastit palaa myöskin jälleen Spotifyn. Ja milloin meidän kakkoskausi nyt siis alkaakaan? 10.7. No niin, koska mä en muistanut sitä päivää. Päivää tarkkaan. Niin mutta se löytyy meidän Instagramista, joten menkää katsomaan. Kyllä, Instassa on aikataulut. Ja totta kai me toitotetaan joka paikkaan, kun me jatketaan. Joo, kyllä me toitotetaan ihan joka paikka. Mutta Instassa meidät löytyy ja me yritetään kesän ajan, tämän tauon ajan olla enemmän siellä Instagramin puolella, että te näette meidät ja kuulette meidät ja mikä meillä menee ja sitä kyllä. Ja mitä me ollaan suunniteltu. Oikein mahtavaa. Kiitos, että olette jaksanut kuunnella tämän kauden. Ja tämän ja jakson. Ihanaa kesää. Ja todella mahtavaa, että olette meidän kuulijoita. Joo, mä oon tosi hämmentynyt, miten teitä on tullut kuitenkin tässä pienessä ajassa sinänsä meille aika paljon niin kuin näitä kuulijoita. Musta on ihanaa, jos te jaksatte pysyä sinne asti, että kakkoskausi tulee, koska siitä tulee myös parempi, koska me ollaan myös samassa tilassa ehkä. Kyllä, yritetään nauhoittaa enemmän samoissa tiloissa. Ei tarvi säätää. Niin, ja totta kai me opitaan ja meidän laatu paranee koko ajan ja laatu ehkä tasaantuu ja niin poispäin, joten parempaa tulossa, please. Jaksakaa odottaa kakkoskauteen. Niin. Aina kun on uusi kausi, niin on uusi, vielä parempi kyllä. Kaikki ja siis, jutut. Ja sitten toivotaan, että kommentoisitte meille mielipiteitä esimerkiksi tästä ykköskaudesta ja miten me voitaisiin parantaa kakkoskaudelle johonkin meidän sosiaaliseen kanavaan, tiedätte ne kaikki. Ja löytyy alhaalta. Mitä? Löytyy alhaalta niin, löytyy sieltä. Alhaalta todellakin. Ja tosiaan aidot oudot hakusanalla löydätte meidät mistä tahansa noista somekanavista, koska sille ei ole muita kuin me. Joten tosiaan kommentoikaa. Olisi kiva kuulla teidän mielipiteitä tästä ykköskaudesta. Ja ehkä mitä te toivotte kakkoskaudelle. Kun me keritään siihen vielä vähän vaikuttaa. Ei muuta kuin. Mut kiitos kun oot yksinkertaisesti vaan kuunnellut meitä ja jaksat kuunnella. Kiitos, ja jos oot kuunnellut jokaisen jakson, kuunnella meidän juttuja. Kyllä, 10 tähteä. Kyllä, sä oot vielä tikkarinkin tälleen niin kuin virtuaalitikkari, niin sä oot sen tarrankin sitten jotenkin. Hammaslääkärissä ei olla, mutta kuitenkin. Kyllä. Joo, kiitos, että oot jaksanut kuunnella meitä ja me podcastin jutuissa palataan sitten kakkoskaudelle ja ihanaa kesää! Ihanaa kesää. Kiitos kaikille. Moikka. Hei hei. Moi moi.